Muutoksen hallinta ja muutoksen johtaminen. Tunnetusti vaikea laji. Isot tutkimusorganisaatiot ja konsulttiyritykset sanoo, että noin 60-70% muutoksista epäonnistuu. Mistä oikein mahtaakaan olla kyse? Ihan ensimmäinen asia olisi selvittää, mikä on se muutos, mitä tavoitellaan. Ja sitten suunnitella se parhaalla mahdollisella tavalla, niin että kaikki olennaiset tahot henkilöstöstä muihin sidosryhmiin ovat muutoksen valmisteluissa mukana. Useimmiten jo näiden kahden asian hyvin tekeminen riittää pitkälle. Mutta sitten jos mennään vähän pintaa syvemmälle, niin itse asiassa yksi kaikkeista suurimmista syistä on muutoksessa tehtävä tai puutteellinen viestintä. Eli tavallaan niin kun, ydinasioita on se, että pitäisi niin kun pystyä kertomaan muutoksesta selkeästi, sen muutoksen syistä. Pitäisi pystyä inspiroimaan ihmisiä mukaan ja pitäisi myöskin kannustaa ihmisiä, huomata kaikki pienetkin onnistumiset matkan varrella ja sitten pitäisi pystyä antaa palautetta. Eli itse asiassa isoimmat muutoksen kulmakivet liittyykin ihmisiin, ne ei liity teknologiaan, ne ei liity siihen suunnittelun puutteeseen. Usein me suomalaiset olemme tosi hyviä tekemään prosesseja ja järjestämään asioita ja tekemään Exceleitä ja PowerPointteja ja muuta. Mutta sitten se, että miten me kohdataan ne ihmiset siinä muutoksessa ja miten me otetaan ne ihmiset mukaan, niin se on ihan ydinasia. Ja tämä on itse asiassa se syy, miksi muutoksessa kannattaa sitten ehkä vähän kysyä toista näkökulmaa ja vaikka pyytää, että voisiko meille tulla kenties konsultti tai coachi jeesaamaan. Ja mä oon itse koulutettu coachi. Coachingista on tutkimustenkin mukaan muutoksessa monia hyötyjä. Esimerkiksi Global Coaching Study listasi noin 40% kehittyneitä alueita työsuorituksesta tuottavuuteen, itsevarmuuteen ja vuorovaikutukseen. Itse ajattelen niin, että ulkopuolisesta coachista se tuo aina uusia näkökulmia, uutta vähän niin kuin ulkopuolisen perspektiiviä, mahdollisesti työkaluja. Esimerkiksi itsellä on DISC-VOL, muutoksen johtamisen sertifikaatti, mitä pystyn hyödyntämään. Ja sitten ylipäätään, että pystytään katsomaan sitä muutosta erilaisista näkökulmista, eli niin kuin tavallaan, ja tekemään yhdessä kumppanina. Jos nämä muutoksen johtamisen kysymykset on sellaisia, että ne herättää sussa ajatuksia ja haluaisit jatkaa keskustelua mun kanssa, niin ota ihmeessä yhteyttä. Yhteystiedot löytyy tästä videosta.